Suomessa vähemmän tunnettu Sigbo on ikivanha kiinalainen noppapeli. Se on erittäin suosittu nimenomaan Aasiassa, mutta myös nettikasinossa ympäri maailman. Suosion tae ovat pelin helppous ja isot voitot. Vaikka Sigbon pelipöytä voikin näyttää monimutkaiselta, itse peli on kuitenkin hyvin yksinkertainen noppapeli. Crapsin tavoin Sigbossa sinun pitää veikata noppien silmälukujen summa ja asettaa panokset sen mukaisesti. Sigbossa käytetään arvontaan 3 noppaa, mutta siitä huolimatta se on Crapsia paljon helpompi ja nopeammin omaksuttava peli. Sigbon pelin kulku on hyvin suoraviivainen. Peli alkaa panosten asettamisella. Samalla kierroksella voit asettaa niin monta panosta kuin haluat. Kun olet asettanut panokset, käynnistetään arvonta. Kun nopat ovat pysähtyneet, tarkistetaan panokset ja suoritetaan voitonjako. Pelikierroksen lopuksi pöytä tyhjennetään panoksista, jonka jälkeen voit asettaa uudet panokset uutta arvontaa varten. 3 nopasta johtuen Sigbossa on monia eri voittoyhdistelmiä, yhteensä 7 erilaista. Käymme ne tässä kaikki pikaisesti läpi. Aloitamme pelipöydän yläriviltä ja etenemme kohta kohdalta kohti pöydän alariviä. Lyö vetoa siitä, että noppien silmälukujen summa on joko 4–10 tai 11–17. Panoksesi häviää kolmosilla. Lyö vetoa siitä, että 2 noppaa 3 saa saman silmäluvun, eli heitä tuplan. Lyö vetoa siitä, että nopan heiton tulos on mikä tahansa tripla. Lyö vetoa siitä, että nopan heiton tulos on jokin tietty tripla. Tämä on Sigbon ylivoimaisesti parhaiten maksava panostus. Lyö vetoa jostain tietystä 3 nopan silmälukujen summasta 4–17. Pelipöydällä on 15 erilaista 2 nopan yhdistelmää, esimerkiksi 1 ja 2 tai 3 ja 6 ja niin edelleen. Näissä lyöt vetoa siitä, että heität valitsemasi numeroparin. Pöydän alimmalla rivillä ovat noppien silmäluvut 1–6. Tässä lyöt vetoa siitä, että vähintään 1 3 nopasta osoittaa valitsemaasi silmälukua. Mitä useampi noppa osoittaa tätä silmälukua, sitä enemmän voitat. Sigbosta ei olekaan sitten tämän enempää kerrottavaa. Nyt kun tiedät miten peliä pelataan ja mitä eri panostusmahdollisuudet tarkoittavat, voitkin sujuvasti siirtyä pelaamaan Sigbota netissä. Onnea matkaan!